Autokaappan tuli mukiin kaapan päälle. Kohta lähdetään golfilla pikku ajelua. Viikonloppuna tosiaan kerkiä vähän nyt aina tehdä näitä editoitua pätkiä. Kun ihmiset kahtoo enemmän kuin videota on editoitu, niin se vaan menee nykyään. Elikkä raakapätkiä ei sinällä. Niitä ei katsota niin paljon, mutta se on ihan ymmärrettävää, kun en minä itsekään, jos katsoo jotain vlogia, niin eihän semmoista jaksa kahtoa, missä puhuttaa minuuttitolokulla. Tuohon minä olen laittanut tommosen nopeusmittarin nyt, niin minä en tiedä, että näkyykö se. Taas jännitys tiivistyy, että kestäkö ASG-automaatti, kun ollaan ajellut. Kestäkö se pienen reissu? Ajoako ASG-kaan käsiin? Verran tätä kameratelinettä saa kehitetty, kun tämä jonkun verran heiluu tuossa, tai liikkuu ajuissa, kun tuossahan on kimpaali, sehän ei nyt tärise, mutta se ei ole niin vakka tuo teline mulla, niin pitäisi pikkusen kehittää tuota paremmin. Mä ajan vaan. Mulla on niinku tässä tämä niinku... Mulla on niinku vähän tämmönen joustavaa tässä tämä varsin niin tässä, että tää pystyy tavallaan kiääntelemään, mutta mun täytyy miettiä tossa, että miten mä saan sen pysymään sillä, että se ei lähde niinku näin. Ei tarvi musiikkia, kato radiota pitää päällä, kun ite osaa soittaa suulla radiota. Ja seuraava radioasema. Joo, nyt on vaimolle haettu donitse. Sä oot mätte donitse ja nuomar. Nyt lähetään kotiin. Tuota pitäis muistaa lasiinpesunestettä laittaa, kun näin ikäästi. Tuli mieleen, että ennen minä meikäläinenkään en ennen osannut oikein niinku peräkärriä perruutta kunnolla, niin sitten kun tuli nuo kalahommat, niin oli pakko opetella, kun traileria vettä, niin perruuttamaan peräkärrin kanssa, niin traileri tietenkin kun on veneessä siinä, niin kyllä se nyt mennä niinku, eihän mulla tämä väli on, mistä minä perruutan, niin se on tuommoinen emänä aalto, kun rysleri on vielä tuossa. Evänä rysleri on tuossa vielä, niin siinä on just sen, jääskö sitä semmonen, ei sitä hirveesti, kun sitä perää tulla trailerilla perrutta, niin talli, niin väliä jää, niin siitä sitä on opetellut vain perruttamaan. Ja kyllä kun se joka päivä tekee, niin kyllähän se joskus jossain vaiheessa rupeaa sitten onnistumaan. Mutta eipä mitään ihmiset, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.